Mä oon siis opiskellut kansalaisopistossa ihan pienestä vaahtosammuttimesta asti. Muistan, että silloin ensimmäisellä kässäkursseilla on käynyt. Oikeastaan muita vaihtoehtoja. Siilijärven kansalaisopisto oli niinku se ensimmäinen, mistä lähdin etsimään. Maalaus ja kuvataide on mulle ehkä semmoinen, että mä oon aina halunnut opiskella sitä, mutta en ole ehkä uskonut itseäni kovin ja halusin lähteä kokeilemaan, että minkälaista kuvataiteen tekeminen on sitten kansalaisopiston ohjauksessa ja opetuksessa. Tunnit on erityisesti semmoista niin kuin omaa aikaa itselle ja aikaa laittaa aivot jonnekin aivan muualle kuin työasioihin. Ehkä siinä kurssitarjonnassa erityisesti semmoinen monipuolisuus, että Siilijärvellä on tosi valtavan niin kuin laaja se kurssitarjonta, että on erilaisia aineita ja tuntuu, että välillä on ollut ihan niin kuin runsauden paljon sen suhteen, että miten ihanaa siellä kursseilla on olla, että siellä on niin kuin hyvin yhteisöllinen tunnelma, meitä on porukkaa tulee erilaisista taustoista, on eri-ikäisiä, on ihan erilaisista ammateista ja pääsee tutustumaan ehkä sellaisiin ihmisiin, joita muuten ei välttämättä elämässä tulisi tavattua.